Moikka vaan kaikille! Tällä videolla mä uudelleen luon, tai no en periaatteessa uudelleen luo, vaan niin kuin sisustan tän uudestaan ja vähän ulkoa muokkaan tätä auditorioa, mikä on tullut teinivuoret lisäosassa. Eli mähän kokonaan tein uudelleen sen koulun tai laitoin silleen uudet kaikki tällaiset jutut. Ja mä yritin tehdä tästä niin kuin vähän samantapaista, että tää sopisi siihen tyyliin. Mä lataan tän gallerian, eli jos oot ladannut mun tekemän koulun, niin lataa ihmeessä tääkin. Ja tässä auditoriossa on siis 4 erilaista ns. Niin kuin tilaa, mitkä meidän pitää sisustaa. Eli on tää perusauditorio, miltä tää näyttää silleen suurimman osan ajasta, mut sitten jos on vaikka valmistujaiset tai jos on vaikka tanssiaiset tai sitten ne uramessut, niin tää auditorio on sit erinäköinen sisältä. Ja tässä kun mä teen näitä, niin aina alussa näkyy sitten se alkuperäinen ja sit lopussa katsotaan vielä läpi nää Simsin omat ja sitten nää, mitä mä niinku tein. Mut joo, mä täältä ulkoa siis halusin silleen vähän mätsäävän näköistä, eli jos sulla ei oo ekoelämää, niin sä et saa näitä kivoja ikkunoita. Mä aika paljon käytän justiinsa ekoelämää niinku tossa mun koulussakin, mutta voit toki ladata tän ja silti niinku vaikka muokkaa noin ikkunoita tälleen, että mun mielestä silti niinku näyttää paljon paremmalta. Jotenkin mä en yhtään tykkää niinku tästä ekoelämää, kun siis teinivart lisäri niinku näistä taloista tai niinku tästä koulusta ja auditoriosta. Jotenkin ne talot on hieno, ei sille ihan ok, mutta sit jotenkin niinku just nää, missä sun pitäisi pelata, niin näyttää vähän silleen koomeelta. En mä tajuu, mut joo. Onneksi me voimme myös itse uudelleen luoda nää, ja te voitte myös ladata nää sit galleriasta, jos ette jaksa ite näitä tehdä. Ja mun galleria on siis Netteplay. Harmittaa, kun sitä nimeä tyyli voi vaihtaa, mutta se nyt on ikuisesti sitten Netteplay. Eli jos joku nyt ei tiedä, niin mun kanavan nimi oli Netteplay joskus aikoinaan. Mutta joo, sisätiloista mä vähän muokkasin tota seinää. Mä laitoin nyt tuommoista niinku mustasinistä tonne, ja sitten toi lattia kohta menee tummanruskeeksi, mä sittenkin päädyin laittaa noin niinku lattiat silleen vaaleeksi, niin sit se jotenkin korostuu ja pomppaa esiin tuolta. Ja joo, tää on nyt tää niinku perusauditorio, että tänne sisälle ei oikein saa laittaa mitään. Mä vaan ulkoa vähän vaihoin näitä ovia ja ikkunoita ja sitten sisältä vähän tapetteja. Ja mä en itse asiassa vessaa muokannut lähes ollenkaan, että mä laitoin vaan niinku värisävyt. Ja tähän mä päätin, että mä laitan noin rappuset tolleen menee ton koko lavan myöten, koska näytti vähän tyhmältä, kun oli vaan tolleen yksittäisesti tuolla noin rappuset. Sitten mä vähän vaihoin näiden väriä ja sit mä häiritsin, kun noi penkitkin oli ihan epäsymmetrisesti niinku näkyy. Mä kohta laitan ne takaisin. Mut joo, sitten täällä on tää vessa, eli tänne mä laitoin kylpyläpäivälisäristä lattian ja sitten mä laitoin tosta teinivuodat lisäristä seinää. Vaihoin vessat tollaiseksi nertäväksi ja mä en tehnyt oikeastaan mitään muutoksia, että mä laitoin sinne jotain koristetta silloin, kun tyyli tanssiaiset. Ja joo, mä käytin tätä kultaköynnöstä täällä vähän. Mä en kuitenkaan halunnut liikaa käyttää kasveja, koska sit se jotenkin mun mielestä vähän outoa silleen, että täälläkin olisi silleen paljon kasveja. Mut joo, jonkun verran. Sitten mä huomasin noin penkit ihan epäsymmetrisesti. Mä en tajua kukaan suunnitellut nää. Mut joo, eli tässä on nyt tää meidän auditorio. Tää näyttää mun mielestä tosi kivalta niinku täältä ulkopuolelta. Ja sit mä tein silleen, että mä latasin tän siis nyt itselleni kirjastoon. Ja sit aina kun mä vaihoin tilaa, esim. Nyt mä laitan juhlavat tansseiset, niin mä en jaksanut uudestaan tehdä ulkokuorta. Niin mä latasin niinku kirjastosta periaatteessa tän mun niinku tekeleen. Ja sitten mun täytyy vaan lisää tonne noin kaikki tavarat, mitä tuolla pitää olla. Eli just niinku ilmoitustaulu, kaiutin, valokuvauskoppi ja sitten boolilähde. Eli mä tässä alussa vaan laitan ne kaikki tavarat tonne, että mun ei tarvi katsoa ilmoitusikkunaa tossa. Mut joo, eli siis tanssiaiset tulee tästä. Mun mielestä tää Simpsinkin tanssiais niinku toi tila. Se oli vähän semmonen, että siellä oli semmonen punertava valo ja aika semmonen tunkkanen. Tää mun mielestä nää niinku kaikki tilat näytti jotenkin tunkkasilta. Ja no ehkä tääkin tällä hetkellä, kun mä laitan mustaa tänne, mut tästä tulee siis vaaleet enemmän. Et mä alussa laitoin tuon tumman lattian, mut sitten jotenkin se ei näyttänyt niin kivalta. Mä laitoin tuohon jotain tuommoista 4 pöytää, et sitten siinä toisessa tilassa mä käytän pyöreät pöytää. Mut joo, tässä pientä säätöä, laitellaan vähän tavaroita tonne. Ja sitten täällä oli jotain tuommoista ilmapallojuttua, sitten siinä. Mä otin silleen about-mallia siitä, millainen tää oli alkuperäisesti. Eli siinähän oli siis tanssilava tässä, koska sitten kun mä pelaan täällä, niin mä haluan, että nää kaikki niinku toimii silleen niinku kunnolla. Ja sit mä laitoin, oliks toi mistä lisää? Mä en ole nyt ihan sata varma, että oliko toi kaupunkielämästä toi valoaita tai tollanen. Mun mielestä oli vaan niin nätin näköinen, niin mä halusin laittaa tohon tommosen. Ja nyt niin kuin huomaatte, niin toi on tollanen vaaleasävyinen, niin se jotenkin pomppaa silmää häiritsevästi. Niin sit mä oon siellä ihan sama, että laitetaan nyt niin kuin vaalea lattia.
Että se jotenkin niin kuin mun mielestä näyttää siistimmältä ja jotenkin niin kuin sillä tavalla, että kun tämä perus Simsin niin kuin alkuperäinen, niin sekin oli semmoinen just tunkkainen, niin sitten jotenkin tuommoiset vaaleat sävyt, niin jotenkin kun on tuommoinen fresh, hienon näköinen, eli tuossa vähän vaihdellaan värisävyjä, ja mun mielestä tuommoinen sininen ja valkoinen tai vaalean sininen sopii hyvin, ja sitten kun tuossa seinissäkin on tota väriä, niin sitten vähän tämmöistä samaa niin kuin värisävyä, ja sitten tämä mätsää tuohon kouluun mun mielestä tosi hyvin, ja sitten tuolla jotain tuommoista koristehommelia, niin laitan nyt tätäkin sitten ympäriinsä näitä seiniä, niin kuin siinä alkuperäisessäkin oli. Joo, toi näyttää ihan kivalta, ja tuossa oli kiva, että tuossa oli tarpeeksi noita kaikkia tollaisia värisävyjä. Yksi juttu, mitä mä olisin halunnut vielä, niin siis ilmapalloja. Mä en tiedä miksi, mutta ilmapallot olisi sopinut jotenkin tosi hyvin. Et kelotkaa nyt, kun tuohon saisi niinku ilmapalloja roikkuu, tietteekö se tuohon kattoon, koska niin kuin näkyy, tuossa jotain tuommoista random, mä en tiedä mikä verhohomma toi nyt onkaan, niin siinä olisi ilmapalloja, niin noitko olisi saanut ilmapalloina vielä, niin olisi ollut kyllä ihan sikakiva. Häätarinoita päkistä mä laitoin pari kasvia, mä laitoin tuon kuvausseinän tänne ulos, koska mä tajusin tossa vaiheessa, että se ei mahu minnekään, niin oli pakko laittaa kuvausseinä johonkin. Jokaisessa tilassa itse asiassa kuvausseinä tulee olemaan tuolla ulkona. Nyt tehdään tää valmistujaiset tila, eli sit kun on valmistujaiset, niin päästään tänne. Oikeasti kun mulla tulee seuraavaksi toi uramessujen auditoria, niin onneksi mä en siinä mun Let's Playissä päässyt tänne kouluun, koska oikeasti, tai kouluun siis, en päässyt Let's Playissä kouluun. Mitä mun siinä mä oon tehnyt? Siis kun oli uramessut, no mä olin silleen, että nehän on koulupäivän aikana. Mä en tiedä, että olisiko mä pystynyt jotenkin niinku tuleen niinku tänne uramessuille koulupäivän aikaan, vai pitääks lintsata koulusta, että tänne pääsee, mä en tiedä. Mutta tota, tää tilahan oli aika kaamen näköinen, että näette sit, kun mä oon tehnyt tän valmistajassa tilanne, että miltä se sit näyttää, mutta tota, onneksi mä en niinku tullut. Ja siis alussa, kun mä olin silleen, että no teeks mä tästä nyt mitään uudelleen niinku sisustusjuttu, mä olin silleen, no sehän on tosi lyhyt video, jos mä voin vaan tehdä auditoria ulkoa. Mutta sit, kun mä avasin tän pelin, mä olin silleen, ahaa, tässä pitää erikseen tehdä juhlavat tanssijasta, valmistajasta ja uramessujen auditoria. Mun mielestä on kyllä tosi kiva, että ilmeisesti, jos mä nyt lataan tän galleriaan, niin mun ei tarvi lataa jokaista 4 eri tilaa uudestaan, vaan te voitte lataa tän tyyliin yhden. Tämä en ole itse asiassa sata varmaa. Mun täytyy testata, koska no jos ei, niin mä lataan kyllä jokaisen tilan, koska kyllähän mä nyt haluan, että te voitte lataa tän, kun te katsotte tätä, jos te olette silleen uuteen näyttää hyvältä, niin te voitte lataa tän. Mutta mä en ole ihan sata varmaa, että jos mä lataan ton pääauditorion, niin tuleeko siinä nämä kaikki samat tilat? Ei mitään hajua. Pitää ihan testata. Mut joo, tohon mä laitoin tota ilmapallo tollasta. Onko tämä nyt joku ilmapallokaari vai mikä toi ikinä onkaan? Mut mun mielestä oli vaan kivan näköinen. Niin laitoin tuohon. Mä en nyt tiedä, että onko toi valmistujaispenkki, niin kuin toi vitsin tollanen. Se näyttää ehkä enemmän jotain hääjutulta tyyliin. Mä en nyt tiedä, onko toi hyvä vai huono. Mut joo, sit mennään tänne uramessujen auditorioon ja niin kuin näkyy, niin taas hirveän näköinen, en jotenkin yhtään tykkää. Ja joo, sit vähän taas vaihdetaan näitä sävyjä. Siinä alkuperäisessä oli toi tumma lattia, niin mä joudun nyt jokaisessa näistä vaihtaa. Sit tuossa oli joku random tommonen niin kuin taulu tai tollanen seinäkoriste, niin mä laitoin sen vaan tommosena. Siinä leikisti lukee jotain uramessuihin liittyvää tekstiä. Ja sitten mä halusin, että tämän lavan edessä on vähän enemmän tommosia penkkejä, että jos siellä nyt on joku uramessutyyppi pitämässä jotain niin kuin esitelmää tai jotain, niin onhan se nyt kiva, että siellä on paljon penkkejä. Just kaikilla messuilla kun on ollut, niin siellä on yleensä tommosia pisteitä, missä on niinku lava, ja sitten hirveästi penkkejä, mihin ihmiset menee kuuntelemaan jotain paneeleita yms. Mut joo, sitten tänne tulee tietokoneita, koska siinä uramessuytossa siinä oli joku pari tietokonetta jotain sermiin, niin mä ajattelin, että tehdään tänne kunnolla tällainen oma pieni tila, mihin voi tulla sitten tota, en mä tiedä, etsi tietoa netistä, mä en tiedä mitä ne tekee noilla tietokoneilla, se selvii luultavasti sit kun pelataan, en tiedä. Mut joo, sitten mä halusin tähän, mä käytin nyt ekoelämästä, mä meinasin laittaa peruspeliä, mutta tossa jotenkin niinku noi leveät, noi tota, reunukset, niin sen takia mä tykkään tosi paljon ekoelämästä. Et jos te haluatte niinku hyviä sisustustavaroita, niin ekoelämää, se on oikeesti, noi ikkunat on ihan parhaita, niinku noi tollaset niinku normi-ikkunat ja sitten noi tollaset erilaiset, mitä on ulkopuolella käytetty. Ja joo, sit mä laitoin uramessujen jotain tommosia random kylttejä tonne, koska niitä kuuluu olla täällä. Eli nää oli jotain random, nää nyt luultavasti ei kuulu tonne, noi oli jotain kirppispöytiä tai semmosia, mutta mä tarvitsin vaan tohon jotain niinku täytettä, ettei se näytä niin tylsältä, niin mä laitoin sellaiset, ja sitten tänne puolelle tulee parit jotkut tällaiset tuolit ja tai baari, tommonen pöytä ja baari jakkaroita, ja sitten jotain kirjoja, että tossa voi leikisesti suunnitella jotain juttuja. Ja sitten, mitäs muutama laitan vielä tänne, eli vähän tällaisia jotain julisteita. Toi seinä näytti vaan jotenkin tyhjältä, niin päätin, että laitan sinne jotain tommosta. Ja joo, toi näyttää tämmöistä ihan kivalta. Ja ei tässä muuta. Mä en tiedä,
mitään, joo, tässä ei hirveästi kyllä tule enää mitään. Mä en niinku tuonne ulos oikein laittanut mitään ylimääräistä, että siellä oli ulkona niinku joku kiipeilyteline. Mä en tiedä, miksi siellä on muuten kiipeilyteline, kun eihän ne teinit, vai vetääks teinit kiipeilytelineet? Mä en tiedä, mä en ottanut sitä kiipeilytelineet ollenkaan pois tuolta. Mut joo, nyt mä näytän teille, miltä tää näytti siis alkuperäisenä. Eli tässä on tää perusauditorio, että miltä tää näyttää niinku ulkoa, ja sit miltä tää näyttää sisältä. Niin kuin näkyy, niin no toi vessa on oikeesti hieno. Sen takia mä en sitä muokkaanut niinku hirveästi, että vaan vähän värejä. Mutta nytten, kun katsoo tätä, minkä mä tein, niin mun mielestä tää kyllä näyttää paljon paremmalta. Ja joo, kyllä tää silleen, jos niinku tälleen vertaa aina. Ja joo, vähän tällainen avarampi, ja mä laitoin tuolta ton lattiankin tollaiseksi vaaleaksi. Tää vessan värisävy muuttuu vähän mätsäävämmäksi. Ja sitten on tää tanssiaisjuttu. Niin kuin näkyy, niin aika tällainen tunkkanen, et en mä tiedä. No onhan tossa semmoista vibea, niin kuin, että tuolla on tollaista niin kuin tummaa tai punaista valoa, mutta voihan tännekin laittaa sitten punaista valoa, jos haluaa, mutta mun mielestä tästä tuli paljon kivemmän näköinen ja just tämmönen niin kuin freesimmän näköinen. Vitsi, mä oon outo sanoa toi suomeksi. Vähän tuoreemman näköinen, eikö freso? Tai mikä on fresh suomeksi? Tuore, en mä tiedä. Mut joo, sit on tää valmistajasuone. Tääkin on aika kaameen näköinen. Ja joo, mä en nyt tiedä näyttääks tää enemmän jotain hääjutulta, koska noissa penkeissä on toi rusetti. Mä halusin tohon tommoset pitkät penkit. Ja täällä päädyssä vaan pöytiä. Tonne olisi voinut jotain ehkä laittaa. Ehkä vähän silleen näyttää. En mä tiedä, jotain ehkä olisi voinut laittaa. En mä tiedä. Mut joo, ja sit on tää uramessut. Eli niin kuin näkyy, niin aika tällainen. En mä tiedä, toi lavakin on silleen, että ne on jättänyt ton lavan niinku keskeeräiseksi, että siinä ei ollut niinku mitään tapettia tai siis lattiaa tai tyyliä tai jotain. No mut joo, tästä tuli mun mielestä kans tosi kivan näköinen tällainen luova tila, että tänne tulee innolla sitten uramessuilemaan. Tässä näkyy vielä kuva niinku näistä, tästä, ja mä en ole ihan varma puuttuuko tosta joku huone, mä en ole sata varma, mut joo, tässä niinku näkyy sitten tää mun versio. Eli kommentoi alas, mitä mieltä sä oot. Mä latan nää gallerian, käy ihmeessä latailemassa. Mä nähdään ensi videossa. Muista heittää peukut pystyyn videolle, jos oli sun mielestä parempi muutos tuohon alkuperäiseen verrattuna. Moi moi!